heilahti se vaaka aina. Joo. No siihen 75. Nimi pitäisi pitää. Super niin. Viime vuonna oli 25 grammaa. Pyrkkele ihmisiä tuohon kuvaan saa salakseen. Joko saatana vähän. Kyllä jäljellä on auki. Jumalalta kuulla vetin. On hyvä tuolla pieni kalakka. Arvaa, onko se korkki vaikuttaa. Tuotseet paljon. Tunnetun. Onks tää ton summas? Kyllä sen nyt pitää. No Jussin saada tarkkaan. No eihän oo tommosia saatana. 3 kiloa 150. Erittäin millään saatana. 700. Eikö hetkinen, anteeksi, älä 500. 5, 6, 800. Huono matka. Torvinen 500. 490. 450.